Terve! Ollaan vanhainkodilla ja tää on semmonen vanhainkoti, että tätä paikkaa ei vielä voi paljastaa, mutta mä laitan sitten tuohon teksteihin lisää tietoa sitten tästä vanhainkodista, kun sen aika on. Eli lähdetään kierrokselle vanhainkodin sisätiloihin. Eli tässä on nyt sitten eteisaulaan tullaan. Täällä on hyvät paloilmoitinkeskukset. Piano löytyy. Ja sitten tässä on heti ensimmäisenä tällainen ruokasali. Kierretään, tässä on ei mikään kovin iso. Tää on useampaan otteeseen rakennettu tää vanhainkoti ja tää on nyt sitä vanhaa osuutta. Ja sitten täältä kun mennään takarappusia pitkin, niin päästään sitten vähän uudempaan osioon. Eli täällä on ollut keittiö. Täältä on kaikki keittolaitteet otettu pois, että toi huuva vaan on tuohon kattoon jäänyt. Sitten täältä keittiön perältä löytyy emännän huone. Ja sitten täällä ihan takana on keittiön lastauslaituri ja tässä on ollut sitten kylmiöt. Jatketaan tästä sitten tonne hissille päin. Tässä on ollut tää keittiön hissi, sittenhän täällä on myös ollut siellä aulassa se potilaiden hissi. Ihan mukavat portaat siinä. Ja sitten keittiön alta. Tai no ei oikeastaan keittiön alta, kun ruokasalin alta. Löytyy vielä sitten kellaritila. Tää on kaikenlaista tavaraa. On ollut vesimittarin paikkakin, mutta vesimittari on viety jo pois. Sitten päästään tänne. Täällä on lisää näitä romuvarastoja. Täällä on tämmöinen talkkarin työtila. Siinä on ollut mukava hommata. Täällä on tosi kauniita tommosia pallolamppuja. Täältä löytyy kylmiöiden kylmäkone. Ja itse kylmiöt on sitten täällä on melkoisen paksut noi ovet. Siellä on se kylmä laite. Tuossa on vielä yksi tolla puolella tommonen perunakylmiö. Näkyy tommoset laarit siellä. Ja sitten vielä viimeisenä talon paras paikka, eli pannuhuone. Eli täältä löytyy kaksi lämmityspannua. Olemme, missä tää on öljypoltin. Täällä on aika
Aikamoinen öljyn haju. Tuolla takana näkyy sitten. Pannut on jossain välissä uusittu, mutta tuossa on tommonen vanhempaa säiliöä näkyy siellä. Takana on pumppuja. No, lämmönvaihtimet. Ja sitten löytyy vielä tällainen. Ollaan täällä ruokasali takapuolella. Nyt ollaan jälleen täällä vanhalla puolella. Siirrytään tässä tänne asuinhuoneiden käytävälle. Tässä nyt löytyy heti tässä hissin takana. Tässä on tämmöinen läpikuljettava hissi, johon peilinkin sitten pistänyt palasiksi. Täällä on ensinnäkin tämmöinen olohuone. Ja niin kuin yleensä näissä vanhainkodeissa, niin näissä on ollut tämmöinen takka. Sitten jatketaan. Hoitohuoneet on ihan kaikki samanlaisia. Löytyy kaappi ja sitten tämmöinen huone on kyllä aika pieni. Varmaan johtuen tosta, kun tuohon on toi vessa tehty jälkikäteen. Tässä on jonkunlainen suihkuhuone ollut. Siinä löytyy, on siirretty allasta tähän käytävää. Pimeetä on kovasti siellä puolella. Vaneroitu nuo ikkunat. Kellokin on pysähtynyt. Huoneet on suunnilleen samanlaisia. Täällä takana on melko nätti porraskäytävä. Sitten on tällainen siivoushuone. No, siirrytään sitten portaita pitkin ylöspäin. Tässä on jänniä näitä kuusikulmaisia ikkunoita. Kauniisti kaartuu portaat tässä. Tässä on valossa tämmönen päätyikkuna oikein. Hieno, hieno metsäkangas näkyy ikkunasta. Sitten jatketaan. Ihan samanlainen käytävä kuin siinä ennenkin ja asuinhuoneita on siinä. Mutta
Tässä on jo vähän isompi. Isompi ja vessassakin on tilaa. Tässä on vähän samanlainen ratkaisu kuin siinä toisessakin vanhainkodissa, että on yhteinen toi vessa kahdella huoneella. Kattokin on päässyt vähän repsahtaa. Jatketaan käytävää. Mikäs huone tää? Tää on joku vaatetila. Siinä on takan hormi. Täälläkin löytyy keittiö. Ja sitten on takkahuone. Hyvä parvekekin tossa. Tää on ollut varmaan joskus upea paikka. Vaan tolle metalliverkolla estetty, ettei. Ei oo sinne enää voinut laittaa tulta tohon takkaan. No sitten rappukäytävään. Mennään alaspäin. Täältä löytyy kans tällainen osasto. Täällä on muutama huone ja perällä on sitten tuollainen olohuone ja täällä on hieno takka ja ihan käyttökunnossa. Ja mennään vielä alaspäin. Mennään ihan alas. Tässä on joku vaippahuone, mutta siellä ei nyt ole oikeastaan mitään nähdä. Sitten päästään tämmöiselle pimeälle käytävälle. Käydään ensin kattoon. Täällä on ollut tämmönen leipomo. Ja tää on ollut ihan siivouskärryjä. Tässä on ja siivouslaitteita nyt ollut viimeksi, mutta tässä on ollut oikein leveä lies ja hyvät kalusteet ja siinä on ollut pöytä, missä on voinut leipoa ja tiskipöytää. Ja sitten se, mikä täällä on oikein erityistä, niin täällä on oikein leivin uuni. No, sitten jatketaan eteenpäin ja nyt menee jo vähän pimeäksi.
mutta täällä perällä. Katsotaan, ei mennä vielä hienoimpaan paikkaan, vaan katsotaan näitä henkilökunnan pukukaappeja tässä. Tämmösiä. Ei mitään kovin kauniita. Mutta sitten se, mikä täällä oli, niin täällä on ihan mukava tällainen saunaosasto. On jo pukuhuone näin hienosti paneeloitu. Tämmöinen isokokoinen suihkutila. Ja sitten on kauniisti paneeloitu. Ei ole hirveän vanha tää saunakaan. On siinä pihka jo päässyt valuun, ettei se nyt ihan uusi ole, mutta... Mitä löytyy liinavaatevarastosta? Tyhjä. No sitten. Siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Tässä on sitten päästään vähän uudemmalle puolelle. Tässä on semmoinen laajennus, semmoinen tässä on huoneita, tää on vielä, tää väliosa on vielä vanhaa. Siinä on korea punainen kaappi. Mutta sitten tässä on ollut tällainen valvontahuone. Siinä on ollut tuollainen puhelin ja tää on hieno tää telesten laite. Jatketaan sitten. Tässä on uuden puolen tämmönen oleskelupaikka. Eli täällä on ollut keittiö, siellä on tiskarikin. Sitten tämmönen taitto-ovin eroteltu huone. Siinä on päässyt, on päässyt pihallekin. Sitten
tässä on ihan tavanomaisia huoneita täällä. Kaappi ja pesuallas löytyy täällä. Vessa onkin näköjään täällä käytävällä. Huoneet on kaikki samanlaisia, ei niitä kaikkea tarvi kiertää. Mikäs tässä? Oho! Tossahan on oikee harmoni. Siinä on siivouskeskusta. Sitten tää toisessa päässäni on porraskäytävä. Porraskäytävä ja sitten tuollainen invahissi. Sitten mennään alakertaan. Ja alakerta ei sitten viimeisinä vaiheina enää ollutkaan niin vanhainkodin käytössä, vaan se oli lastentarha. Niin kuin näkyy, on vähän erilainen tämä kalustus täällä. On kaunis vanhainkoti. Siinä on pääsisään käynti ja salin ikkunat on kauniisti reunustettu tiiliskivillä. Ja tässä on sitten asuinhuonesiipi. Siinä on parvekkeet, oleskeluparvekkeet. Ja takana vähän pienemmät puisteluparvekkeet. Ullakolla on tommonen kuusikulmainen ikkuna. Ja sitten tässä salin yläpuolellahan on ihan normaali huoneita. Ja siinäkin on tollanen parveke. Sitten on jossain vaiheessa vanhainkotia laajennettu. On tehty tällainen keittiösiipi tähän. Eli siinä näkyy päätyä ja keskuslämmityskattilan piippu ja parveke siinä. Ja keittiösiipi lastauslaitureineen on tässä. Ja sitten jossain vaiheessa on tehty tämmönen keltatiilinen laajennus. Sen takia tähän välille onkin jäänyt tämmönen ihan rauhallinen sisäpiha. Siinä on komea tammikin ja siinä näkyy vanhaa osaa ja en tiedä sitten toi aumakattonen, onko se ihan alkuperäinen. Ja sitten on tosi rauhallinen pihapiiri vanhuksilla tässä olla. Ja täällä toisessa päässä näkyy tosiaan tää takarappu. Puisteluparvekkeineen ja tommonen hieno ikkuna tuossa käytävän päässä. Ja sitten tää toinen sisäänkäynti on täällä päädyssä. Niin tässä nähdään sitten tää takaosa tässä. Siinä näkyy lisää noita kuusikulmaisia ikkunoita.